Jei, hyvää uutta vuotta vaan kaikille. No, nyt on raketit räjäytelty ja juhlat juhlittu, niin on taas hyvä jatkaa Penumbran parissa. Ainakin hetken aika. Elikkä ollaan vieläkin samassa tilanteessa, missä parilla viime kerralla, eli tarvitsisi edelleen löytää se saha jostain. Se on hyvin mahdollista, että mä oon missannut sen kokonaan, että se olisi tosiaankin siellä varastossa, missä oli se tyhmä ansalaatikko, joka tippui niskaan ja sitten tappoi tuonne. Katso taas. No, mutta näitäkin pääsee nyt siirtelemään tällä kertaa, vaikka niiden takana on mitään. Yleensä, jos noita... Mikäs tää on? Tosta taisi saada sen höyryjutskan pois päältä, veikkaisin. Mutta täytyy tutkia ensin koko tää paikka ennen kuin lähtee niin kuin menemään takaisinpäin. Mikäs tää on? No ei todellakaan, ei toimi tosiaankaan tavallisesti. Oliks täällä jotain niin kuin, mitä mun piti saada tai jotain, koska tänne piti päästä. Mä en yhtään muista, että onko mä edes kerännyt täältä mitään. Kattotais. En. Mä oon kerännyt täältä mitään, mutta niin kuin, silti tänne pääsi. Ilmeisesti tästä ovesta pääsee jotenkin... Ahaa. Aika tyhmä. Tai aina tyhmänä. Siis ei olisi kyllä tullut niin mieleen mitään. Okei. Aukeskus. Miksi tää paikka tärisee täällä? Voi juman kautta. Perkele. Let me guess. That was an important corpse. Okei. Okay. Voi vittu. Pitääks mun juosta tänne? Ei. Voi vittu. Voi saatana. Mä kuollutko vielä? Oi, saatana. Vittu. Saatana. Tommosia. Voi paska! Mitä tää vipu tekee? Sähkö? Ei! Ei! Oh. Jumalauta. Okei. Okei. Okay. Se ei ole erityisen... Joo. Pelisillan järjestys tulee tuolta. Sitten se tulee tuolta. Sitten se tulee tosta. Ei sittenkään tullut. Vittu. There's nothing I'd like more than to see you suffer horribly.
Nyt se tulee tosta istu. Vitun mato. No perkele. Helvetti. Nappaa tommosi. Et tuu tästä lävestä. Katsotaas, jos tota kuuluu vääntäs, kun se tulee tosta. Yes! Haista vittu, saatana. Läskimato. It's not too late to just slam your head against the wall until you pass out, you know. It might be easier than carrying on. You know, the one thing that keeps me going is that when I finally work out how to end all this, you're coming with me. Niin aina. Okei. Mato tapettiin ja pääseks mä nyt pois? En. Aa, hei, mähän saton käden siitä. Kokeillaan se. Yes! Okei, mä tulin täältä hakeen käden. Nyt mulla on käsi. Mä saan kädellä auki jotain ilmeisesti. Toi on kiinni, se ei auki. Toi ovi auki. Hetkonen, aukasko se tänkin ovi? Ei. Joten se aukas vaan tän. Hitto. Okei. Missä käsi menikään sitten? Oliko täällä ollut joku toinen ovi, mihin sen sai ängettyä? Mut hetkonen. Minkä ihmeen takia mun tarttis hommata nyt sahaa sit sille toiselle äijälle? So, you're running around with a human body part in your backpack and I'm supposed to be the bad guy? Jep. Hitto, mun piti mennä. Oh, who's your poor monkey friend? Is he alright? He looks a little under the weather. If I were you, I'd envy him. If I were me, I'd envy him as well. How do you commit suicide when you got no heart to stop, no hands to wield a chainsaw? Mä luulen, että ensin mennään tänne. Hitto, mä en kattonut yhtään sitä karttaa, niin mä en oo yhtään varma, että menkö mä oikeaan suuntaan. Kolme. Siis mä oon hetkonen. Käydäs tuo kolmosessa ensin. Eiks mä käynyt se oikein? Että mihin mun pitää mennä oikein? Mistä mä tulin? Mä tulin konehuoneesta ilmeisesti. Joo, mä tulin sieltä. Mä en oo ihan varma. Sitten 3 0 6 1. Okei, missä mä nyt tänä mun tosa. Minis tää vei? Mä pääsen siitä vielä.